Mun nimi on Maria Huntington, mä oon 26-vuotias huippu-urheilija ja nykyään myös vaikuttaja. Meidän uusi koti on 3-kerroksinen hirsitalo. Mä inspiroidun tosi paljon sellaisesta maalaishenkisestä tyylistä ja mä en halunnut meille kotiin yhtään valkoista seinää ja mä halusin, että kun meidän kotiin tulee, niin on heti sellainen lämmin fiilis ja kotoisa olo. Tärkein kriteeri portaita valittaessa oli ehdottomasti ulkonäkö. Mä halusin, että ne on sellaiset katseen kiinnittäjät, ne on meillä aika keskeisellä paikalla, niin ne oli mulle tosi tärkeät, että ne miellyttää ennen kaikkea mun omaa silmää. Mä tykkäsin Gradon palvelussa siitä, että kun me pyydettiin siellä tarjous, niin me saatiin sellainen selkeä tarjous, missä oli kaikki sisällä jo. Kun taas esim. Kilpailijalta kun pyydettiin, niin se oli vähän sellainen hintahaitari, että se maksaa X summasta X summaa ja siinä oli vaikea myöskin tehdä valintaa sen takia, että kun sä et saanut selkeää hintaa. Että Gradolta tuli selkeä tarjous, missä oli kaikki mitä se pitää sisällään ja yksi hinta sille ja se oli meille sellainen helpottava tekijä myöskin siinä päätöksenteossa. Meidän odotukset portaiden suhteen oli oikeastaan sellaiset, että meillä ei ollut hirveästi annettavaa tuohon porrasasiaan. Me oletettiin, että me saatiin Gradolta aika paljon tukea ja apua portaiden valintaan, materiaalien valintaan, ylipäätään, että miten tuo malli tehdään. Ja me myös saatiin sitä, että kuten sanottu, niin meillä oli aika paljon ongelmia tuon muodon kanssa, niin me saatiin se tosi kivasti sitten ratkaistua. Ja myöskin just materiaalit, niin ne sointuu täydellisesti esimerkiksi meidän lattiaan. Ne menee ihan sävyyn ja se oli oikeastaan Gradon ansiosta, että ne kävi ihan täällä paikan päällä katsomassa, että mikä olisi parhain sävy meidän lattian kanssa. Mulla on nyt käytetty Gradon portaita puolisen vuotta ja se asia, mikä on yllättänyt eniten, mihin me ollaan oltu eniten tyytyväisiä, on se, että yleensähän portaat antaa vähän periksi. Ja sä kuulet, kun ihmiset menee portaita. Noi portaat on niin hiljaiset, että sä et kuule, että joku menee portaita. Et se on ollut meille jotenkin sellainen tosi tärkeä juttu, että sellainen tietty rauha ja hiljaisuus on, vaikka sä meet portaita. Ennen kuin me alettiin työskentelemään Gradon kanssa, niin mulla oli heistä sellainen kuva, että he tekee just tällaisia niin sanotusti luksusportaita, että ne on oikeasti tosi hyvän näköisiä ja ehkä mulla oli sellainen mielikuva, että ne myöskin maksaa maltaita. Ja se oli mulle itse asiassa positiivinen yllätys, että verrattuna taas kilpailijoihin, niin ei se hintaero ollutkaan mikään niin kuin suuri. Ja se, että se laatu, mitä sä saat Gradon mukana, niin kyllä mä oon ainakin itse valmis sen maksamaan.